Hyvät kuuntelijat, Korani-ohjelma on edennyt jaksoon 44. Olemme Saaban suurassa ja etenemme tänään luojan suuran kautta YS suuraan tai JS suuraan. Tämä on seikka, joka varmaan tarkentuu myöhemmin. Paikalla ovat asiantuntijamme imami Anas Hasar ja professori Jaakko Hämeenanttila. Saaba ja Saaban suura siis esiteltiin viime kerralla. Nyt olemme aloittamassa jakeesta 24. Mitä täältä haluaisitte poimia kuuntelijoidemme mietittäväksi? Siellä kun pikkusen matkaa mennään sitä suuraa eteenpäin, niin löytyy sitten kohta tuota jakeesta 40 alkaen, jossa, jossa Jumala niin kun, vaikka toki tietää vastauksen etukäteen, niin kysyy enkeleiltä, sitä, että onko jumalaiset palvoneet heitä. Ja siinä enkelithän julistautuvat viattomiksi, että he eivät ole mitenkään tätä tavoitelleet. Ja sen sijaan se, että mitä ihmiset ovat palvoneet, on Jinnejä, tällaisia henkiolentoja. Niin siinä on todellakin ollut sellaista vaihtelua, että miten Korani suhtautuu muihin jumaliin. Siis näitä, joita, joita sen aikaisesti ihmiset palvoivat, että ne välillä niin kun tunnetaan kiellettävän ihan kokonaan, että niitä ei ole olemassakaan. Joskus taas annetaan ymmärtää, että ne ovat esislamiset arabit ovat palvoneet jinnejä tai muita pahoja henkiä. Jinnit eivät kaikki pahoja, mutta niitä pahoja niistä hengistä. Tai myöskin tosiaan tämä, että enkelit ovat ne, miten ne ovat palvoneet. Ja siinä näyttää vähän siltä, että siinä ei ole ikään kuin sitä Koranin lopullista kantaa, ei ole ihan heti lyöty lukkoon, että keitä ovat ne, joita monijumalaiset palvovat. Että se on selvä alusta alkaen, että ne eivät ole jumalia, ne eivät ole oikeita, aitoja jumalia, mutta ovatko ne sitten jinnejä, enkeleitä vai ei mitään, pelkkää fiktiota ja kuvitelmaa, niin se on siitä koraneita vähän erilaisia vastauksia. Tärkeä sääntö, jos heti, heti sen jälkeen, niin äh, nähdään, että, että monet haluavat seurata johtajan. Ja tässä johtajan vastuu ei ole yksinomaan johtajan vastuu, vaan myös seuraajat, jotka seuraavat, niin heillä on omat aivot, heillä on omat mielet, ja pystyvät itse päättelemään ja itse toimimaan. Eli tuomiopäivänä, kun heitä tuomitaan, tuomitaan heidän tekojen perusteella ja heidän puolustus on vaan, että me seurasimme meidän johtajaa. Johtajan seuranta ei ole se, mikä pelastaa tuomion päivänä, vaan todella, että itse pohtii, itse ajattelee, ei voi jättää vastuun johtajille. Ja tämä esimerkki historiasta nähdään, että joku sotilas sanoi, että minut käskettiin, eikä eihän käsky riitä, että teet väärin. Niin, ja sama koskee myös uskoko Jumalaan tai ei, niin jokaisella on oma. Oma velvollisuus itse ajatella ja päätellä. Eli vapaasta tahdosta seuraa myös vastuu. Totta kai. nosti esille sen puolen tästä, että, että ei voi seurata niin kuin johtajia kyselemättä, mutta myöskin toinen, mikä teema näkyy myöskin tässä suuressa ja monissa muissakin on, on myöskin se, että tavallaan pitää ajatella myöskin ikään kuin sukuhistoriassaan se asia uusiksi, että nämä uskottomat, jotka eivät sitten seuranneet Muhammedin kutsua, niin usein viittavat siihen Koranin teksteissä, että, että he palvoivat sitä, mitä ovat nähneet isiensäkin, tai eli käytännössä esi-isiensäkin aina aikaisemmin palvoneen. Ja Koran näyttää tähänkin se sen jyrkän kannan, että ei se niin kuin ei auta, auta sanoa, että minä nyt kyllä pysyn tässä uskossani, koska näin ovat esi-isäni aikaisemminkin tehneet, että jokainen on vastuussa itse siitä omasta teostaan, olipa siinä johtaja tai isä tai joku, joku kolmas siinä, joka, joka julistaa, että hän voi kantaa sinun puolesta sitä vastuun, niin se islam opettaa hyvin jyrkästi sitä hyvin individuaalista, yks, yksilöllistä vastuuta, että jokainen ihminen on itse vastuussa siitä, mitä tekee. Usko yhtenä asiana, mutta myöskin hyvät ja pahat teot sitten, että ihminen ei voi myöskään tehdä pahoja tekoja sillä perusteella, että hän seuraa vain johtajaa tai tekee niin kuin isänsä tai tekee niin kuin kaverit pyysivät. Siinä on selkeä erottelu, että ei pelkästään sitä Isien, äh, isien esimerkki, mutta myös tässä, äh, ne jotka ovat äh, johtavassa asemassa, he pitävät toisia heikompina. Ja näin nämä heikommat eivät uskalla käyttää omia aivojaan. Ja näin tämä on kehotus heille, että hei, käyttäkää niitä. Äh, niin nämä, jotka ovat avainasemassa, niin sanottu ylenpalttisuuden elämä, elävät, niin yrittävät kaiken keinoin päivällä ja yöllä juonitella, jotta harhauttaisivat heille, jotta he pitäisivät oma asemansa. Se on heidän tavoite. He ovat ylpeitä ja haluavat säilyttää oman ylenpalttisuus, oma, oma elämä, oma johtajuus. Niin sen takia he kaikin keinoin yrittävät pitää ihmiset samalla linjalla ja alistettuna. Niin tämä on kehotus myös havahtua ja olla tekemättä näin. Siirrymme luojan suuraan. No siinä aluksi on hyvin mielenkiintoinen tuollainen enkelien deskriptio, enkelien kuvaus, mitä ei meillä kovin monessa paikassa Koranissa ole, että enkelien toiminnasta kyllä kerrotaan, mutta heitä ei, heitä ei hirveästi kuvailla. Tässä, tässä, mainitaan, että enkelillä on siipiä ja niitä siipiä on sitten kaksi, kolme tai neljä paria, jonka minä ainakin lukisin, en ole Koranin kommentteista tarkoittanut, niin luen tarkoittavan, että heillä on tietty määrä siipiä, olipa kaksi, kolme, neljä tai ehkä jopa enemmänkin. Ei jopa enemmän, ja Zidufil hän myös voi lisätä niin paljon kuin hän tahtoi, Ja sen takia sanotaan, että Gabrielilla on 700 paria. Niin, niin, en hän sen, sen. <laughs> Että, että siinä on, että hän on ehkä toiseksi valtavin kaikista enkeleistä, niin pasunaan puhaltava on kuulema valtavin <laughs> Israfil. Mutta kuitenkin tämä viittaa siihen, että, ja että ne ovat lähtiläitä. Ja ne on sanomien viejä mikä tahansa sanoma Voi olla varoitussana, voi olla unessa sellainen ajatus, joka tulee ja niin edelleen. Plus, että ne lähettää sanomaan profeetoille. Tässä Fater on, on, on mielenkiintoinen, kun sanotaan luoja, niin tässä meillä on useampi sana, sana Jumalan nimistä. Fater, Khalik, niin tämä on, erikoinen erikoinen sana myös ar arvian kielellä, niin äh, tämä, niin ehkä ei suoraan luoja, luojana, niin äh, siinä on vähän myös eri, erikoinen merkitys, niin, niin vähän, vähän syvempi, äh, että jotain, joka ei ole aikaisemmin ollut, ja jotain hienoa. Eli hienojen asioiden luoja, äh, plus että hän on suurempien ja muiden asioiden luoja. Tämä on Viittasin, että, että taivaissa ja maissa on jotain myös hienoisuuksia, mitä <laughs> ei ehkä vaan ensisimmäyksellä nähdä. Siinä sitten hieman myöhemmäksi, kun mennään tuossa samassa suuressa, niin mä kiinnittäisin huomiota tuohon, tuohon jakeeseen 12, joka kertoo paljon vedestä ja merestä ja laivoista ja merenkäynnistä. Eli kun me hyvin helposti mietitään, että Arabian niemimaa on, on semmoinen kuiva aavikko, jossa keskellä sitten kyketetään jollain jollain keitaalla ja se on, se, on niin se konteksti. Se on osa siitä totuudesta, että totta kai Neemimalla on paljon aavikkoa ja siellä on hyvin kuumaa ja niin edelleen. Mutta se on myöskin lähellä merenrantaa, eli siis mä en tiedä kuinka pitkä matka Mekasta rannikolle on, siis pitkä matka, ei se no vaan muutamassa päivässä vaelleta, mutta niin kuitenkin se meri on siellä ja sitten, myöskin tuo merikauppa oli ihan tuttu. 60 kilometriä tai... 60 kilometriä, 60 kilometriä. Ja joo, Nereen se on varmaan... Siellä. Sitä maastosta ajatellen ehkä tuonne kahden päivän matka, että se meri on kuitenkin suhteellisen lähellä ja meri tulee jonkin verran näkyviin tässä. Tässä, että meillä puhutaan usein siitä, tai parikin kertaa mainitaan nämä uskottomat, jotka sitten merihädässä ovat valmiit huutamaan Jumalan, Jumala, Jumalaa avukseen. Ja tässä puhutaan puolestaan tästä, mitä kaikkea merestä saa. Että, että se ei ole tosiaankaan yksi aavikko, aavikkoaluetta, että meri on siellä sanotaan kulman takana. Tosiaankin tämä jae 12 on hyvin ilmaisuvoimainen. Sen lisäksi, että se on odotuksiin nähden piristävällä tavalla yllättävä, kuten totesit. E erikoisuus tässä, tässä jakeessa myös on, että, että tässä erotetaan tai muistuttaa, että vaikka olisi suolainen meri tai sitten e makea meri eli tarkoittaa tämmöiset leveät, leveät virrat ja joet, niin niistä komostakin tulee tällaista syötävää, tulee antimia ja jokaisesta tulee erikoisuus e tässä. Nä nä Korut, jotka tulevat näistä, yleensä ehkä viittaa helmeihin niin, mutta, tai koralleihin, niin korallit tulevat tietystä vesityypistä ja taas helmet voivat olla sekä että. Niin, että. Koranneen usein korostaa sitä, että Jumala on niin kuin ikään kuin kaiken ajatuksella. Että jos ajattelee nopeasti, niin voisi ajatella, että tietysti on... Niin kuin Haaskausta tai että Jumala on vähän epäonnistunut luomistoissa, kun kaikki vesi, ei, ei ole juomakelpoista, mutta että, että Koranin lähtökohta on se, että kaikilla on tarkoituksensa aivan niin kuin päivä ja yö. Jos olisi ikuinen päivä, niin olisi vaikea levätä, levätä ja nukkua välillä ja ei, ei, ei päivä rytmittyisi. Eli korostan sitä, että kaikilla on, on luomakunnassa joku, joku tarkoituksensa, joka ehkä ihminen ei sitä aina välttämättä ymmärrä, mutta Jumala tietää sen tarkoituksen. Hyvä. Me rientäkäämme eteenpäin seuraavaan suuraan, joka on... Ys:n suura tai selitysteoksen mukaan js suura Nyt yes. haluaisin yes. jonkinlaisen selityksen tästä no erosta. Se, se, se on ollut mulle suuri ongelma. Yleensä tuo kysymys, miten Arabia paitsi Koranissa ja muuallakin transsitteroidaan. Ja olin nuorempana vuonna 1995 kääntynyt tämän Koranin alkujaan, niin kannatin mulle ehkä tällainen suomalaisuusajattelu vahvemmin, että kun kerran Suomessa J on J, niin olkoon se sitten myöskin käännettäessä, mutta se on hyvin vaikeaa, kun mediat käyttää englantilaisvoittoisesti, että se mikä kirjoittaa, niin jihad, niin se ääntyy jihad. Ja, ja, silloin mä alun perin niin lähdin uimaan virtaa vastaan, mutta sitten, sitten kun tuota Koran käännöstäkin olen nyt uudestaan uuteen uskoon laittanut, niin mä olen ikään kuin lähtenyt käyttämään tätä englantilaistyyppistä, eli, eli aakkoset kirjoitan, niin se mikä ääntyy suomalaisena jiina, niin kirjoitan sen nykyään yllä. Se mikä, mikä puolestaan niin näyttää melkein sitä niin se ääntyy niin kuin englannin j. Hyvä, kiitoksia. Kuuntelemme seuraavaksi luentoa. Sano, kuka teille antaa ruokaa taivaasta ja maasta? Sano, Jumala. Joko me kuljemme oikealla tiellä ja harhailemme kaukana? Sano, ei teitä vaadita tilille meidän synneistämme eikä meitä teidän teoistanne. Sano, Herramme kokoaa meidät yhteen ja ratkaisee meidän riitamme oikeudenmukaisesti. Hän on ratkaiseva, tietävä. Sano, näyttäkää minulle ne, joita te asetatte hänen rinnalleen. Ei, vaan Jumala on mahtava, viisas. Me olemme lähettäneet sinut tuomaan ilosanomaa ja varoittamaan kaikkia ihmisiä, mutta useimmat ihmiset ovat tietämättömiä. He kyselevät. Milloin tämä uhkaus käy toteen, jos sanotte puhuvanne totta? Sano. Kyllä, teillä on määräaikanne, jota te ette voi viivästyttää, ettekä aikaistaa hetkiäkään. Uskottomat sanovat. Me emme usko tähän koraaniin, emmekä siihen, mitä on tullut ennen sitä. Kumpa näkisit, kun väärintekijät seisovat herransa edessä toisiaan syytellen? Heikot sanovat niille, jotka olivat ylpeitä. Ellei teitä olisi ollut, me olisimme uskoneet. Ylpeilijät vastaavat heikoille. Mekö muka estimme teitä valitsemasta johdatusta, kun te olitte saaneet sen. Itse te olitte syntisiä. Heikot sanovat ylpeille. Ei, te juonittelitte yötä päivää. Te käskitte meitä olemaan kiittämättömiä Jumalaa kohtaan ja asettamaan muita hänen rinnalleen. Sisimmässään he kaikki katuvat nähdessään rangaistuksensa. Me asetamme kahleen uskottomien kaulaan, eivätkö he saakin tekojensa mukaisen palkan. Aina kun olemme lähettäneet varoittajan johonkin kaupunkiin, rikkaat ovat sanoneet. Emme me usko siihen, mitä teidät on lähetetty tuomaan. He ovat myös sanoneet: Meillä on enemmän omaisuutta ja poikia, ei meitä rangaista. Sano, Herrani antaa omaisuutta viljalti tai niukalti kenelle tahtoo, mutta useimmat ihmiset ovat tietämättömiä. Eivät teidän omaisuutenne ja poikanne tee teitä meille läheisemmiksi. Ne, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, saavat kaksinkertaisen palkan teoistaan ja saavat asua rauhassa paratiisin majoissa mutta ne, jotka puhuvat pahaa merkeistämme ja välttelevät niitä, tuodaan rangaistaviksi. Sano, herrani antaa omaisuutta viljalti tai niukalti, kenelle palvelijoistaan tahtoo. Jos jaatte omaisuuttanne, hän korvaa sen teille. Hän on paras elättäjä. Kun hän kokoaa heidät kaikki yhteen, hän kysyy enkeleiltä. Teitäkö nämä palvoivat? Enkelit vastaavat, Ylistys sinulle, sinä olet meidän ystävämme eivätkä he. He palvoivat jinnejä, useimmat uskoivat niihin. Sinä päivänä te ette voi hyödyttää ettekä haitata toisianne, vaan me sanomme pahantekijöille. Maistakaa nyt tulen rangaistusta, jonka te kielsitte. Kun meidän selkeitä merkkejämme luetaan heille, he sanovat. Tämähän on vain tavallinen mies, joka haluaa kääntää meidät pois niistä, joita isämme palvoivat. He sanovat myös. Nämä ovat sepitettyjä valheita. Kun totuus näytetään uskottomille, he sanovat. Tämähän on pelkkää taikuutta. Emme me ole antaneet heille kirjoja, joita he voisivat tutkiskella, emmekä ole lähettäneet heille varoittajaa ennen sinua. Nekin, jotka olivat ennen heitä, kielsivät. He olivat kymmenen kertaa vauraampia kuin te, mutta hekin kielsivät, lähettilääni. Millainen olikaan rangaistukseni? Sano. Minä varoitan teitä vain yhdestä. Seiskää Jumalan edessä yksin tai pareittain ja miettikää. Ei toverinne ole riivattu. Hän vain varoittaa teitä edessä olevasta ankarasta rangaistuksesta. Sano. En minä ole pyytänyt teiltä palkkaa, pitäkää omaisuutenne. Minun palkitsemiseni on vain Jumalan asia ja hän näkee kaiken. Sano. Herrani, joka tuntee salaisuudet, näyttää teille totuuden. Sano. Totuus on nyt tullut. Valhe ei voi luoda mitään, ei alussa eikä myöhemminkään. Sano. Jos kuljen harhaan, teen sen omaksi vahingokseni, mutta jos kuljen oikealla tiellä, se on sen ansiota, mitä Herrani on minulle ilmoittanut. Hän on kuuleva, lähellä oleva. Kumpa näkisit, kuinka uskottomat säikkyvät pääsemättä pakoon? Heihin tartutaan läheltä ja he sanovat, nyt me uskomme siihen. Mutta kuinka he voisivat kaukaa yltää pelastukseen? Hehän aikaisemmin kielsivät sen ja arvailivat etäältä salattua. Heidät erotetaan siitä, mitä he himoitsevat, niin kuin heidän tovereilleen on aiemmin tehty. Nämäkin epäilivät kovasti. 35. Luojan suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kunnia Jumalalle, taivaan ja maan luojalle, joka on asettanut enkelit siivekkäiksi lähettiläikseen ja antanut heille siipiä kaksi, kolme tai neljä paria. Hän luo kaikkea niin paljon kuin tahtoo ja hän on kaikkivaltias. Jos Jumala antaa armonsa ihmisille, kukaan ei voi sitä pidättää, mutta jos hän pidättää sen, Kukaan muu ei voi sitä lähettää. Hän on mahtava, viisas. Ihmiset, muistakaa Jumalan teille osoittamaa armoa. Olisiko muita luojia kuin hän? Hän antaa teille ruokaa taivaasta ja maasta. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Kuinka te siis voitte olla noin nurinkurisia? Vaikka he kieltäisivätkin sinut, on toki muitakin lähettiläitä kielletty ennen sinua, mutta kaikki päätyy Jumalan luo ihmiset, Jumalan lupaus on tosi. Älköön tämä elämä pettäkö teitä, älköön pettäjä saako teitä petetyksi Jumalan suhteen. Saatana on teidän vihollisenne, pitäkää tekin siis häntä vihollisinanne. Hän kutsuu joukkojaan tuleen. Uskottomia odottaa ankara rangaistus, mutta niitä, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, odottaa anteeksianto ja suuri palkka. Onko siis se, josta hänen pahat tekonsa näyttävät hyviltä, samanveroinen kuin se, joka tekee hyviä töitä? Jumala eksyttää, kenet tahtoo, ja johdattaa, kenet tahtoo. Älä siis murehdi heidän takiaan, Jumala tietää, mitä he tekevät. Jumala lähettää tuulet, jotka nostattavat pilviä, ja me annamme niistä autioille paikoille sadetta, joka virvoittaa Martaan maan. Samoin myös teidät herätetään henkiin joka tavoittelee kunniaa tietäköön että kaikki kunnia kuuluu jumalalle hänen tykönsä kohoavat kauniit sanat ja hän nostaa hyvät teot luokseen mutta niitä jotka punovat pahoja juoniaan odottaa ankara rangaistus ja heidän juonensa raukeaa tyhjiin jumala on luonut teidät maasta ja sitten siemenestä sitten hän on tehnyt teistä toistenne puolisoita Yksikään nainen ei ole raskaana eikä synnytä hänen tietämättään, eikä pitkäikäinen saa lisää ikää, eikä sitä häneltä vähennetä ilman, että kaikki olisi kirjassa. Tämä on helppoa Jumalalle. Ei makea, kirkaspetinen ja maistuva vesi ole samanveroinen kuin suolainen ja samea, mutta te saatte kummastakin tuoretta lihaa syödäksenne ja koruja kannettavaksenne, ja voit nähdä laivojen kyntävän merta ihmisten tavoitellessa hänen suomaansa vaurautta. Ehkä te opitte olemaan kiitollisia. Hän antaa yön päättyä päivään ja päivän yöhön. Hän on pannut auringon ja kuun kiertämään radallaan määräaikansa mukaan. Tällainen on Jumala, teidän Herranne. Hänelle kuuluu valtius, mutta ne, joita te rukoilette hänen lisäkseen, eivät hallitse edes taatelin kiveä. Kun te rukoilette niitä, ne eivät kuule teitä. Ja vaikka ne kuulisivatkin, eivät ne pystyisi vastaamaan. Ylösnousemuksen päivänä ne sanoutuvat teistä irti. Ei kukaan muu osaa kertoa sinulle kuin se, joka tietää. Ihmiset, te tarvitsette Jumalaa, mutta Hän, ylistettävä, ei tarvitse ketään. Jos hän tahtoisi, hän voisi tuhota teidät ja tuoda tilallenne uuden luomakunnan, eikä se olisi hänelle edes vaikeaa. Ei yksikään sielu voi kantaa toisen taakkaa, ja vaikka raskautettu huutaisi muita avukseen, ei kukaan voisi kantaa edes osaa hänen taakastaan, ei sukulainenkaan. Sinä voit varoittaa vain niitä, jotka pelkäävät salassakin herraansa ja pitävät rukouksensa. Joka pysyy nuhteettomana, tekee niin omaksi edukseen. Jumalan luona on määränpää. Eivät sokea ja näkevä ole samanveroisia. Eivät pimeys ja valo, eivät varjo ja kuumuus. Eivätkä elävät ja kuolleet ole samanveroisia. Jumala saa ihmiset kuulemaan tahtonsa mukaan, mutta sinä et voi saada niitä kuulemaan, jotka jo makaavat haudoissaan. Sinä olet vain varoittaja. Me olemme tosiaan lähettäneet sinut tuomaan ilosanoman ja varoittamaan. Jokaisen kansan luo on tullut varoittaja. Vaikka he kieltäisivätkin sinut, ovat nekin, jotka elivät ennen heitä, kieltäneet lähettiläämme, vaikka nämä esittivät heille selkeitä merkkejä, psalmeja ja valaisevan kirjan. Lopulta minä rankaisin uskottomia. Millainen rangaistukseni olikaan? Etkö näe, kuinka Jumala lähettää taivaasta sateen? Me annamme erilaisten hedelmien kasvaa sen avulla. Vuorissakin on erilaisia kerrostumia, valkoisia ja punaisia, kirjavia ja hiilen mustia. Myös ihmiset, villieläimet ja karja ovat erilaisia. Ne Jumalan palvelijoista, jotka tietävät, pelkäävät häntä. Hän on mahtava anteeksi antava jotka lukevat Jumalan kirjaa, pitävät rukouksensa ja jakavat sekä julkisesti että salassa mieltä saamaansa omaisuutta. Ne panevat toivonsa kauppaan, joka ei tuota tappiota. Näin Jumala on säätänyt antaakseen heille täyden palkan ja vielä lisää vauraudistaan. Hän on anteeksi antava, kiittävä. Se, mitä olemme sinulle kirjasta ilmoittaneet, on totuus, joka vahvistaa sen, mitä ennen sitä on ilmoitettu. Jumala tuntee ja näkee palvelijansa. Me annoimme valitsemiemme palvelijoiden periä kirjan. Jotkut heistä tekivät vääryyttä, toiset olivat kohtuullisia ja osa kiirehti tekemään hyviä töitä Jumalan luvalla. Tämä on suuri suosio. He perivät Edenin puutarhat, jonne he saavat käydä sisään ja joissa he saavat ylleen kulta- ja helmikoruja ja silkkivaatteita. He sanovat, kunnia Jumalalle, joka otti pois meidän murheemme. Herramme on anteeksiantava, kiittävä. Hän on armossaan antanut meidän asettua ikuiseen asuntoon, jossa meitä ei paina väsymys eikä vaiva. Niitä, jotka eivät usko, odottaa helvetin tuli, jossa heidän ei sallita kuolla eikä heidän rangaistustaan kevennetä. Näin me palkitsemme uskottomat. He huutavat siellä. Herramme, päästä meidät pois, niin me teemme hyviä töitä, emmekä niin kuin ennen. Mutta emmekö me ole jo antaneet teidän elää tarpeeksi kauan, jotta ne, jotka olisivat halunneet, olisivat voineet ottaa varoituksen vastaan? Tulihan teidän luoksenne varoittajakin. Maistakaa nyt rangaistustanne. Väärintekijöitä ei auteta. Jumala tuntee taivaan ja maan salaisuudet, ja hän tietää, mitä ihmisen mielessä liikkuu. Hän on antanut teidän periaan maan, joka ei usko tekee niin omaksi tappiokseen, sillä epäusko vain lisää hänen inhottavuuttaan hänen herransa silmissä, ja se tuo hänelle vain lisää tappiota. Sano. Mitä arvelette kumppaneistanne, joita rukoilette Jumalan lisäksi? Näyttäkää minulle jotakin, minkä ne ovat luoneet maassa. Vai onko niillä osuus taivaassa? Vai olemmeko me antaneet heille kirjan, jossa heillä on selkeät todisteet? Ei. Väärintekijät vain antavat toisilleen tyhjiä lupauksia. Jumala pitää taivaan ja maan paikallaan, ja jos ne liikkuisivat paikaltaan, kukaan muu ei voisi pitää niitä kiinni. Hän on lempeä, anteeksi antava. Uskottomat vannoivat Jumalan kautta painavan valan, että jos heille tulisi varoittaja, he ottaisivat johdatuksen paremmin vastaan kuin muut kansakunnat. Mutta kun varoittaja on nyt tullut heille, he vain kaikkoavat kauemmas ja kulkevat ylimielisinä maassa punojen ilkeitä juonia, mutta ilkeät juonet osuvat lopulta vain punojiinsa. Onko heillä muuta odotettavaa kuin se, mitä aikaisemmillekin ihmisille tapahtui? Ei Jumalan tapaa voi muuttaa eikä kääntää toiseksi. Eivätkö he ole kulkeneet maassa ja nähneet, kuinka kävi niiden, jotka elivät ennen heitä, vaikka nämä olivat heitä voimakkaampia? Ei mikään maassa eikä taivaassa voi välttää Jumalaa. Hän on tietävä, mahtava. Jos Jumala rankaisisi ihmisiä heidän ansioitteensa mukaan, hän ei jättäisi maan pinnalle yhtään mitään. Mutta hän on kuitenkin antanut heille lykkäystä määräaikaan asti. Kun heidän määräaikansa täyttyy, Jumala kyllä näkee palvelijansa. 36. Y.S. Suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Y.S. Kautta viisaan Koranin. Sinä olet lähettiläs ja kuljet oikealla tiellä. Mahtava armelias on lähettänyt tämän, jotta varoittaisit ihmisiä, joiden isiä ei varoitettu ja jotka kulkivat huolettomina. Sana on käynyt toteen useimpien kohdalla, eivätkä he usko. Me olemme asettaneet heidän kaulaansa kahleen, joka yltää poskiin asti, niin että heidän on pidettävä päänsä koholla. Me olemme laittaneet muurin heidän eteensä ja muurin heidän taaksensa, ja me olemme peittäneet heidät, niin etteivät he näe. tekevää varoitatko heitä vai et, he eivät usko. Sinä voit varoittaa vain niitä, jotka ottavat varoituksen vastaan ja pelkäävät armollista salassa. Julista heille ilosanomaa anteeksiannosta ja runsaasta palkasta. Me herätämme kuolleet henkiin. Me kirjaamme heidän aikaisemmat tekonsa ja heidän töittensä jäljet. Ja me pidämme kaikesta lukua selkeässä pääkirjassa. Esitä heille vertaus kaupungin asukkaista, joiden luottuli lähettiläitä. Kun me lähetimme heidän luokseen kaksi lähettilästä, heidät kiellettiin ja me vahvistimme heitä kolmannella. Lähettiläät sanoivat, meidät on lähetetty teidän luoksenne. He vastasivat, Tehän olette vain samanlaisia ihmisiä kuin mekin. Ei armollinen ole lähettänyt teille mitään, te vain valehtelette. Lähettiläät vastasivat, Herramme tietää, että meidät on lähetetty teidän luoksenne. Meidän velvollisuutemme on vain tuoda selkeä viesti. Uskottomat vastasivat, me pidämme teitä huonona enteenä. Ellette te herkeä, me kivitämme teidät ja te saatte kärsiä tuskallisen rangaistuksen. Lähettiläät vastasivat, te olette itse oma enteenne. Hylkäättekö te varoituksen, kun teitä varoitetaan, te olette syntisiä. Kaupungin toiselta laidalta kiirehti mies ja sanoi, Kansani, seuratkaa lähettiläitä, seuratkaa niitä, jotka eivät pyydä teiltä palkkaa ja jotka kulkevat oikealla tiellä. Miksi en palvoisi häntä, joka on minut luonut ja jonka luokse teidänkin on palattava? Ottaisinko minä hänen lisäkseen muita jumalia? Ei armollinen tahdon minulle pahaa, eivätkä he voi puhua puolestani, eivätkä pelastaa minua. Silloinhan minä vaeltaisin eksyksissä. Minä uskon teidän herranne. Kuulkaa minua. Hänelle sanottiin, käy sisään paratiisiin. Hän vastasi, Kumpa kansani tietäisi, että Herrani on antanut minulle anteeksi ja asettanut minut kunnioitettujen joukkoon?